Tuli tänään tämmönen kirjepostiluukusta. Ja tää on Tildalta. Me vaihdeltiin juttuja, niin. Ja mä teen taas aamulla videoa, ja mä oon ihan sairaan äsynyt, niin tästä tulee varmaan mielenkiintoista. No, tässä on tämmönen peksapitska. Tässä on tämmönen kisumisu video. Tässä on runa. Ja sit tässä on tämmönen heks. Ja tuossa lukee, älä edes pyydä mun piirtämään sormia sille. No, mutta ehkä sillä pitää käsiä tuolla vaatteiden sisältä jotain. Se on tosi hieno. Ja toisella puolella oli vaan muu osoite, niin sitä mä en rupea nyt näyttämään. Tässä on eka tää kirja, jonka te saatte itse lukea. Ja mä pistän tästä sitten käännöksen sinne videon kuvaukseen. Näitä tavaroita, niin mä en nyt erikseen sano, mitkä on extra ja mitkä oli niitä, mihin mä vaihdoin, koska mä en suoraan sanottuna muista. Kyllä mä jotkut muistan, mutta kuitenkin niin aloitetaan vaikka tästä. Eli tämmönen. Eli tää on tommonen lalaluupsi. Nyt mulla on näitä kaksi. Mulla oli jossain... No mä nyt en jaksa tonkista sieltä, mutta mä sanon aikaisemminkin Tildalle Hellalla lupsin, että mulla on kaksi tämmöstä pikkusta. Ja tää kohta on kivan lämmin, kun Luna oli tosen. Ja sitten näytän Pinkify. Se on tämmönen pehmeä. Kortti. Sitten tämmönen. On tämmönen ihana petsottoinen kieltokuva. Pistä tämä paperittu tonne, niin mahtuu kamat. Sitten toinen tämmönen. Sepä koiratarroi. Jotain tämmösiä. Mä olin näitten ponien noit. Tässä on toi Rainbow Dashin. Tuolla on Applejackin omenoita ja Plantasan perhosia ja... Mitä jänskä? Täällä tämmönen sotokoira. Mä oon nähnyt näitä yllätyspusseja. Kaupoissa mä oon joskus miettinyt, pitäisiköhän näitä alkaa keräämään. No nyt mulla on ainakin sit yksi tämmönen. Noin. Ja sitten on tämmönen. Tää vissi joku huilu. Sitten on tämmönen. Sitten tämmönen sepä makaava filiponi. Sitten se vaikka tuohon. Ja tämmönen istuva filiponi. Sitten tämmönen lättänä filiponi.
Sitten oli tämmönen naljanski nää. On tota leimoja. Missä toinen meni? Tässä. En tiedä, näitä ei vissi Suomesta. Mä en ainakaan nähnyt tämmösiä Suomessa myynnismissä. Tämmönen tarra. Missä mä pistäis tuommassa? Sitten tämmönen enkeli kieltokuva. Sitten oli tämmönen kieltokuva. Ja tämmönen Pokemon-kortti. Tässä vaikka tonne. Ja tämmönen. Tämmönen. Ja tota... Sit siellä oli... lastareita. Nää on noit My Little Pony. Ja siis tossa jo. Sitten on toi Peter Pan -laastari. Tämmönen. Nää on vissiin tarroja. Joo. Tarroja. Sitten on tämmönen. Ja tää on tämmönen koholla oleva. Tämmönen tarra. Takissa on hyvä ilme. Se mahtuu vaikka tonne ja... Sitten on tämmönen Pokemon-kortti. Tarvitsee siirtää sakselle. Ja sitten on tämmönen Pet Shop-lehmä. Ja tää tämmönen pöllö. Sitten on tämmönen koira. Sitten tämmönen kala. Tämmönen haisunaita kautta oraava. Varmaan itse asiassa haisunaita tosta päätellään, kun sillä menee toi raita. Joo, tää on haisunaita. Tämmönen haisunaita. Ja sit siellä on tämmönen pikku mutkip. Sitten oli pari tämmöstä tosi söpöä pientä rusettia. Mistä ne mahtuu tuonne? Tämmönen Hello Kitty. Ja se mahtuu kans tuonne. Ja sitten oli tämmönen pussillinen tämmösi kaikki. Mä en viitsi tätä bussia muuten nyt tähän avata, kun mun tuurillani mä sit vahingossa huiskasen kaiken lattialle. Mutta sen tässä nyt kuitenkin näkee hieman, että mitä kaikkea kivaa siellä on sisällä. Pistetään se tähän. No. Sitten tämmönen hassun näköinen lintu. Sitten on bussillinen tämmösiä.
Entä pitäisiköhän mua avata tää vai pitää tää tämmösenä? Tää latti kiinni keräilymielessä. Mä en osaa päättää. Mä nyt toistaiseksi jätän sen avaamat, mut jos porukat haluaa, että mä avaan tän, niin mä avaan sen ja teen siitä sitten videon. Pari näitä tämmöstä punikorttia. Sitten oli tämmönen riipusjutskia. Eli tässä näkyy siinä kaikki. Kaikki mitä voi saada. 44. Mitä aika paljon. Ääni hajoaa. Ja sitten oli siellä semmonen tämäkin. Mutta tosiaan näitäkään ei voi vissiin saa Suomesta. En ainakaan muista, että olisin näitäkään nähnyt. Ja myös tämmönen. Sen mä tiedän varmasti, että näitä ei saa Suomesta. Tästä tulee muuten pitkä video. Tää on tosi hieno. Pikkutarroja. Hello Kitty. Juuslenkki. Mailitepani. Pinni. Ja siihen liittyen niin pari tämmöstä rintanottia. Eli pinki ja rainbow dash ja the solid twilight. Noin. Sitten oli tämmönen, mä mietin siis hetken, että mikä tää on, mutta onko se tähän Angry Birds? Tai se vaaleanpunainen, onko se Stella sen nimi? Oissi. Ja tossa on se sen pyrstö. Ja tää on vissiin... Mä en tiedä, onko sitä Star Warsiin vai johonkin siihen liittyvä. Se on tämmönen hassun näköinen apina. Siellä oli tämmönen. Ja tämmönen. Tää on ihan yhden mun kaverin näköinen. Sitten oli pari parpapapaa, eli oli tämmönen vihreä. Ja sitten tämmönen sininen. Sitten tämmönen joku pieni. Onks tää koiranpentu vai karhunpentu? Mä en tiedä. Joku tämmönen pieni pentu. Mun kamera ei vissiin. Mä en tiedä, kun mulla sitä saa, mut. Sitten oli tämmönen kotilo. Sitä rullasta voi rullailla eteenpäin. Ja sit viimeisenä vaan ei vähäisimpänä, niin oli tämmönen jääkarhu. Eli tässä on tosiaan nämä jutut, mitä mä sain. Ja kiitti ihan hirveästi. Ja toivottavasti se mun kirja tulee tänään tai sitten huomenna kans perille.